Oliver Kiljunen, hieno voitto Sapkosta, kauden ensimmäinen kotivoitto, 4-3 loppulukema. Sun mietteet matchista? No tosi hyvät mietteet jäi pelistä, että taisteltiin hyvä 60 minuuttinen tänään ja saatiin lopussa tehtyä pari maalia ja voitettiin tää tiukka matchi. Tänään nähtiin myöskin sitä Kiljusta, mitä treenikaudella nähtiin. 1+1 tehot, käy näitä piirrostoja, sun maali, suoraan aloitusvoitosta siitä teräväranne. No terävä, että semmoinen pikku neppi etukulma, että se nyt riitti tärkeää. No kuinka mukava tuntui pelata taas tuossa höylän ketjussa? No joo, että höylä on tullut vähän tässä tutuksi, että alkukaudesta vähän pelattiin samassa kentässä, että kyllä höylän kanssa ito pelaa ja Jopekaan kulkee kanssa hyvin, että mikä siinä. No kuinka iso voitto tämä joukkueelle oli? Tuossa oli tosi tahtomielinen ja vaikea jakso alla. Joo, no tämä voitto on tosi tärkeä meille, että me vähän niin kuin puhuttiin uudesta alusta ja tämä voitto niin kuin korostaa vielä sitä uutta alkua. Kiitos. Kiitos.